Korvatunturi lienee Suomen tunnetuimpia paikan nimiä, mutta monikaan ei tiedä, missä tunturi sijaitsee. Joulupukin kotina tunnettu tunturi kohoaa Urho Kekkosen kansallispuistossa, maamme harvimpaan asutussa kunnassa Savukoskella. Täällä ovat myös maamme suurimman joen, Kemijoen, alkulähteet. Tässä elokuvassa lähdemme seuraamaan elämää itäiseen Lappiin, Korvatunturin maille. On huhtikuun loppupuoli. 3 miestä hiihtää teräksen kovalla hangella halki erämaan. Heidän tarkoituksenaan on edellä kairassa muutamia päiviä, ehkä kokonainen viikko, ja tarkkailla kevääseen heräävän luonnon elämää, olla osana sitä. Teeriparvi ruokailee koivuissa kaikessa rauhassa, kunhan hiihtäjät pysyvät riittävän kaukana. Teerien kiihkein soidin aika on lähestymässä. Kukkojen on nyt korkea aika tankata kunnolla, että jaksavat parin viikon kuluttua tapella soitimen herruudesta. Teeri on melkoinen mestari liikuskelemaan hennoimmillakin koivun oksilla. 1,5-kiloinen lintu nokkii silmuja ja urpuja oksien päissä siipiään räpsäyttämättä. Vaeltajilla on pientä suunnittelemista, kun vastaan tulee sulana virtaileva puro. Matka pääsee jatkumaan, mutta aamupäivän kirkkaana helottanut aurinko menee pilveen. Koppelo, naarasmetso, väistää kulkijoita suksien rahinan kuullessaan. Riekko on noussut suonlaidan koivuun ruokailemaan, vaikka yleensä maajalassa liikkuukin. Loitompana, pienen kumpareen takana, on toinenkin riekko koivussa, ja harvinaista näkymää täydentää taustalla ruokaileva teeri. Lisää valkoisia lintuja näkyy sivustalla aukeavalla suurella suolla. Ensimmäiset joutsenet ovat saapuneet. Eikä siinä vielä kaikki. Suolle on ilmestynyt myös metsähanhipari. Lisää hanhia on tulossa etelän suunnalta. Illan suussa pilvet väistyvät ja varjot ovat jo pitkiä. Vaeltajilla on leiriytymisen aika.
Oh yeah. Yön vanhaksi pääsee monella tapaa. Kun lunta on paikoin vielä liki metri, hangen alta löytyy viihtyisä yöpaikka. Teerille ja muille kanalinnuille hangen sisään kieppiin kaivautuminen on arkipäivää. Kohmettunutkaan hangenpinta ei estä kaivautumista. Työ käy elettömän näköisesti, mutta linnut pysyvät koko ajan äärettömän valppaina. Makuusijojen laatimisen jälkeen vietetään vielä iltaa kodassa. Avotuli antaa tunnelmaa ja lämpöä. Siihen loimutukseen helposti nukahtaa. Lumipoterossa nukkujankin on aika siirtyä sijaansa. Eita. Aamulla ennen auringon nousua jokunen metsokukko hakeutuu soidin paikalleen. Kiihkein soidin aika on kuitenkin vasta edessäpäin. Lähettyvillä oleva koppelo ei laskeudu maahan asti. Se ei ole vielä kiinnostunut soidin touhuista. Karhukin on hereillä. Se on tulossa hirvenvasan jätteille aamupalalle. Karhu on onnistunut saamaan hirven saalikseen heti talviunilta herättyään. Nyt vasasta on enää vain rippeet jäljellä. Auringon ensisäteiden osuessa kodan huippuun miehet alkavat heräillä. Pian ollaan jo menossa päiväretkelle 15 kilometrin päässä kohoavalle tunturille. Siinä vaiheessa, kun maasto alkaa jyrkästi nousta, on viisainta luopua suksista. Hankki kantaa mainiosti jalkamiehetkin ja kiipeäminen ylös on ketterää.
Jostain syystä ihminen kaipaa nousemisen prosessia. Keho joutuu rasitukselle. Mieli on tässä ja nyt, eikä missään muualla. Kun silmä näkee kauas, mieli hiljenee. Tunnelmasta tulee suorastaan harras. Kirkko tai katedraali ei ole ainoa temppeli. Silmä kohdistuu vuoroin lähelle, vuoroin kauas. Kaiken yllä avartuva sinitaivas korostaa tilan tuntua ja hyvää oloa. Alas laskeuduttua koittaa retken toinen kohokohta. Seuraavana päivänä hajannutaan erämaahan, kuka minnekin. Sukset saavat jäädä tällä kertaa leiriin. Yksin liikkuessa on aina suurempi mahdollisuus eläinten kohtaamiseen. Yksinolo on muutenkin välillä voimauttava kokemus. Erämaassa kantohangella kävellessä kaikki aistit ovat hereillä. Suunnaton raikkaus ympäröi kaikkea. Täällä on maailman puhtain ilma. Silmät on suojattava ylenpalttiselta kirkkaudelta, mutta ikimetsän näkymät välittyvät tummien lasien läpikin. Askelten rouskahtelu hangella on ainoa ääni. Pysähtyessä hiljaisuus on täydellinen. Metsojen jätöksiä näkyy kaikkialla. Yksi jätösten tekijä näyttäytyykin. Koppelo tarkkailee valppaana ympärilleen askelten rouskutuksen kuultuaan. Teerikukko suohtelee vielä suon laidassa kelon oksalla, vaikka aamu on jo pitkällä. Toinen kukko tähystelee kuusen latvasta ja heittäytyy siivilleen kävelijän huomatessaan. Vesi, vallankin virtaava vesi, vetää puoleensa erämaassa liikkujaa. Pakkasyönä syntyneet jäämuodostelmat eivät ole vielä ehtineet sulaa. Ne ovat jäljittelemättömiä luonnon taideteoksia, joita voi tutkailla ja katsella loputtomiin. Kahvitulilla puron varrella silmä fokusoituu vuoroin virtaavaan veteen, vuoroin nuotion liekkeihin. Kun puron solina ja tulen ritinä ovat ainoat äänet, hetken rentouttava ja voimattava vaikutus on täydellinen. Päivät vierivät erämaassa, kirkkaan kuulaat, keväiset päivät. Viimeistä yöpymisleiriä valmistellaan pienen puron varteen. Kodan muoto on saanut mallinsa kuusesta. Mikseipä siis kuusen syli kelpaa sellaisenaan nukkumispaikaksi? Pohjolassa on maailman sivu hakeuduttu suojaan tuuheaoksaisen kuusen alle. Kenen tahansa kannattaisi kokeilla nukkumista metsän tarjoamassa majatalossa, imeä energiaa vanhan kuusen syleilystä.
Herääminen aamun kirkkauteen kuusen alla on elämys, joka on koettava itse. Tunnetta ei voi välittää kenellekään sanoin eikä kuvin. Viimeisen leirin purkamisessa on aina hivenen haikea tunnelma, mutta olo on voimaantunut, niin kuin aina metsässä elämisen jälkeen. Uudet suunnitelmat alkavat kyteä mielessä jo ennen kuin entinen retki on edes päätepisteessään. Muutaman päivän kuluttua pakkasyöt päättyvät itäisessä Lapissa. Lämpöaalto saa vauhtia lumien sulamiseen ja joet tulvivat. Virtaavat vedet tuovat runsaasti ravintoa telkän sukellettavaksi. Vesi nousee lähisoillekin, jotka kuhisevat elämää. Lirolle riittää evästä lähes pintaan ylettyvissä suomettäissä. Valkoviklu kyttäilee saalista pinnalla kelluvan puun päällä. Sitkeys palkitaan. Pikkukala joutuu suupalaksi. Soiden tulvavesissä viihtyvät monet vesilinnut, metsähanhista ja laulujoutsenista heinäsorsiin ja taveihin. Metsissä on vielä lumilaikkoja jäljellä. Jäniksen talvipuku on vasta vaihtumassa. Siksipä se elelee mieluummin lumella kuin sulalla maalla. Riekon tilanne on samanlainen. Mustalla maalla oleva vaihtopukuinen riekko on turhan näkyvä saalis haukoille. Metson soidin on joka aamuinen näytelmä. Aamun edetessä soidin laimenee. Koppelot siirtyvät pikkuhiljaa puihin ja poistuvat vähitellen ruokailupaikoilleen. Korvatunturin maan kevät etenee Pohjolan valoisaksi kesäksi. Yksinäinen kalamies on vaeltamassa harjuksen pyyntiin erämaiselle joelle. Matkan varrella elämä sykkii kairassa. Keltavästäräkillä on pesä jossakin lähettyvillä.
kapusta rinta toistaa yhtenään samaa surumielistä vihellystään. Porotokka laiduntaa tupasvillojen koristamalla jängällä. Tätä tokkaa ei ole vielä tavoitettu erotusaitaan ajettavaksi. Kesäerotukset ovat parasta aikaa käynnissä. Poronhoitajien tarkoituksena on merkitä keväällä syntyneet vasat. Aitauksessa tarkkaillaan, mitä vaadinta kukin vasa seuraa. Vasat otetaan kiinni ja merkitään samanlaisella korvamerkillä, joka kunkin vasan emällä on. Joelle päästyään kalastaja aloittaa pyynnin. Ensimmäisestä suvannosta ei tärppää. Toisesta harjus iskee äkäisesti ja päätyy lopulta haaviin. Yes. Silloin tällöin lippaan tarttuu puronieriä. Se on aikoinaan hyvässä tarkoituksessa istutettu vieraslaji, joka vie elintilaa ja ravintoa alkuperäisiltä lajeilta. Joenvarren kukkaloisto on upeimmillaan. Kullero kelpaa etelässä kukkapenkkeihin. Täällä se koristaa luonnostaan puronvarsia ja niittyjä. Ruohokanukka kukkii lähes kaikkialla. Sen kukka on ainutlaatuinen sikäli, että pienet terälehdet ovat mustat. Niiden ympärillä on 4 valkoista terälehtimäistä lehteä. Rentukkakin kukkii vielä siellä täällä. Mesimarja on kauneimpia puronvarren kukkia. Harmi, ettei se täällä juuri marjoja tee. Joella pääsee näkemään myös vesilintujen perhe-elämää. Telkka on onnistunut pesinnässään ja saanut paimennettavakseen 9 virkeää untuvikkoa. Isokoskelon poikue on hieman vähälukuisempi, mutta eipä niitä emon selkään vapaamatkustajina juuri enempää mahtuisikaan. Joen suurimmalla suvannolla uiskentelee koskelupoikuen lisäksi laulujoutsen perhe.
Kalaretken luonnonnäytelmät eivät pääty vielä joutsenpoikueeseen. Auringon painuttua matalalle erään suvannon yllä pörrää valtava määrä päiväkorentoja. Ne elävät aikuisina yhden päivän ja lentävät vain lisääntyäkseen. Kauempana kohoavan tunturin päältä avautuvat yöttömän yön näkymät laajalle Itä-Kairaan. Kanootti on oivallinen väline liikkua puroilla, joita näillä kairoilla riittää. Raate kukkii runsaana puron varsilla. Tilhi seurailee oksaltaan melodien menoa. Heinäkuun loppupuolella alueen suot alkavat kiinnostaa niin paikkakuntalaisia kuin turistejakin. Hillat ovat kypsyneet. On tullut aika kerätä soiden superruokaa. Vähän myöhemmin kypsyvät mustikat, todellisia terveysmarjoja nekin. Koppelokin viihtyy mustikkamailla, mutta väistyy sivuun ihmisten liikettä kuullessaan. Myös metsähanhipoikue hankkiutuu kernaasti mustikan syöntiin, joskus pitkänkin matkan päähän lähimmästä vedestä. Syyskuun puolivälin tienoilla maisemaa hallitsee syksyn väriloista, ruska. Siitä alkaa myös eränkävijän kulta-aika. Havulinnun eli metson pyynti haukkuvalla lintukoiralla on näiden seutujen perinteistä eräkulttuuria. Aiheesta on kirjoitettu lukemattomia erätarinoita ja kokonaisia kirjoja. Tämä pyyntimuoto elää yhä ja voi hyvin. Suomen pystykorva on valittu maamme kansalliskoiraksikin. Kun sen haukku kiirii erämaassa, pyytäjä samaistuu muinaisiin eräänkävijöihin ja keskittyy joka solullaan haukulle lähestymiseen. Useimmiten lintu karkaa, mutta uusien tilanteiden ja kokemusten sammumaton palo vie kairankulkijaa eteenpäin. Kohtaaminen riekkojen, elämänlinnuiksikin sanottujen siivekkäiden kanssa on eränkävijälle aina mieltä ylentävä kokemus.
Viimeistään marraskuussa Korvatunturin maa saa lumipeitteen. Joulukuussa aurinko katoaa horisontin taakse ja koittaa kaamos. Keskipäivälläkin aurinko kajastaa vain pilviin. Teerien on saatava kupunsa täyteen koivujen urpuja muutaman tunnin valoisana aikana. Tammikuussa valo palaa, mutta pakkanen kiristyy usein alle 30 asteen. Eteläisemmän Suomen harmaista loskatalvista ei ole täällä tietoakaan. Urpiaiset käyttävät ravinnokseen nimensä mukaisesti koivujen urpuja. Jos on pystykorvametsästys näiden seutujen hienoa eräkulttuuria, on sitä myös talvinen huurremetsojen pyynti. Viime vuosina urosmetsolle ja teerelle on annettu lyhyt pyyntiaika tammikuussa niille alueille, jossa lintukannat ovat vahvat. Yli puoli vuosisataa kesti, ettei tätä äärimmäisen vaikeaa pyyntimuotoa voitu harrastaa. Pehmeä hanki, lyhyt valoisa aika ja arat linnut ovat sellainen yhdistelmä, että saalista tulee harvoin pyytäjän reppuun. Mutta saaliksi tulee joka tapauksessa hiljaisten erämaiden rauhaa, reipasta kuntoilua, raikasta ilmaa ja hyvää mieltä. Talvisen luonnon tarkkailu ja sen osana oleminen antaa energiaa pitkälle kevääseen. Korvatunturin maassa kahvitulilla istujan mieleen tunkee väkisinkin ajatus, että lieneeköhän maailmassa parempaa paikkaa.